No niin, otettiin sitten yksi Uzbek-turban maasta ja ei tämä nyt ihan tolentunut vielä ole, mutta tämä yksilö on erikoisyksilö ja varsin erityiseen rituaaliin pääsee sitten mukaan. No niin, nyt on sitten Uzbekki virutettu ja olisahan se tehnyt vielä skapinkin, mutta tämä yksilö pääsee tärkeeseen rituaaliin, kuten jo. Siinä on sitten Uzbek-turbanin raapia. Tässä viime vuoden satoa Rossodi Sulmoona aivan todella hyvässä kunnossa vielä. 90 sieltä löytyi ja pari tuollaista vähän suurempaakin siellä jo. Tästä olisi tullut ihan komea raapi. Se oli komea raapi. Sitten rossokin jo kuorittu. Uzbekin kynnet on sitten kuorittu. Kaikki on valmista, rosson kynnetkin on kuorittu ja kohta sekoitetaan viime vuoden satoa ja tämän vuoden satoa. No niin, nyt on sitten puristettu tuota ja katsotaanpas mitä tapahtuu. No. Aitoa tavaraa ja vallan vermas maku. Uzbek-turbanin kasvusta näyttää nytten tältä. Ja en malttanut olla katsomatta, miten siellä jaksellaan. Ja hyvinhän siellä jaksellaan. Kyllähän siellä tommonen melkein noin 3-tuumainen, mutta aika iso raapi on jo. Ja kasvi näyttää sitten tämmöiseltä ja kasvusta, mutta annetaan olla siellä vielä jonkun aikaa.